Oho, niin täällä ollaan tässä saatana pelaamassa Amnesia Bunkerin demo. No siis ei taas, mutta ihan ekaa kertaa. Mä sanotaan nyt tälleen tässä striimissä. Koska jos tulee nettiin tää video, niin mitä vittu mä selitän? Mistä näistä on hiton chatti toivottavasti? No se kyllä, no on tässä ollut tossa. Okei, nyt new game. Tohon noin. Mitä? Joo, tää subtitles pistää se kun on kivoin. Vibraatio. Ota se pois. Rupee hiiri vibraa. Okei. Okay. Let's go. Jännitys tiivistyy. Ainakin himmeet lataustauot. Noni. Okei, mikä on homma? Missä me ollaan? Mitä me tehdään? Sanokaa sitten, jos on peli on helvetistä kovalla, liian kovalla, niin pistän pienemmälle. Se kyllä vähän voi olla. Okei, me herätti jostain ihan saatanallisessa mestasta. Haluaisin bunkkerissa. No varmaan. Noissa. Mä säädän vähän ton valon vielä. No niin, saatanan kirkas pääsääkö. Osaan säätä tätä. Tosta. Sitä 7%. No niin. Joo, eli me herättiin täältä säätänän mestasta. Okei, sinne lähti. Cool. Siinä on joku räjähtänyt jäbä. Ihan paskana ollut. Jumala, valot saa pois päältä. Ihan kiva. Onks meillä se pyssy? Ja meillä on käsi. Aika käsittämätön juttu. Noni. Täällä on joku lappu. All knows that pick it up. Joo, tabista saa löytyy tuommoinen. Amnesia koos. Okei. Okay. Patient remains in weak coma state. Joo. No memory of recent events. That trouble recalling on even his own name. Päätraumaa tullut. Ihan kiva. Selkeä. Tää mennessä tosi hyvän näköiset grafiikat. Joo, ja mähän pistin niitä grafiikoita vähän niinku pienemmällekin vielä. Ihan sen vuoksi, että jos tota... Ei jaksa pyörittää striimissä. En tiedä. To open doors and containers. Open them. Täällä on jysähtänyt jotain. Okei, tossa kontrollissa menee kykkimään. Joku ääni kuuluu sieltä. Okei, mitäs tää? What is this? Se oli flashlight. Cool. Hold down F to charge. Okei. Okay. Oh, se on semmonen... No johan joo. Katon VV:tä. Tunko ehkä takas. Terve. Terve vaan Blonders. Miten tää saa poistaa? Mikä nää on tolleen? Joku F, joo okei. Okay. Mitäs tossa lapussa lukkoo? 9th of July. 1700 hours. I'm in a state of agony. It cripples my body, captures my mind, bleeds my soul. This thing I've done, this thing. It is lunch in the mess hall currently. Oh, the thought of eating repulses me. Selkeä. Selkeä juttu kyllä oli. Kyllähän tuo juon.
Ei, oliko tässä Vovi? On kyllä tommonen vähän niinku tommonen... Normal displays. Onhan tää vittu tommonen kevyt tohon. No niin, nyt on helvetissä parempi. Oli tosi ahdistava kuvakulma äsken. Okei, onks ketään kotona? Onpa isoja kirjoja, mappeja ja kaikkea, mitä hittoa. Ja lisää lappuja. Saas mä lappu. Okei. No mutta mitäpä täällä tapahtuu? Se oli ihan mutkalta jäbä. Okei, me ollaan vissiin Henry Clement. Me ollaan Agnes. Me saatiin joku lappu äsken, mutta... No ei, mä haluskaan mitä lukee. Pääsikö tänne? Juuup. Tää on joku batteri. No mikä tää on? Se on fuel. Tähän paukkuu niinku popcornit. Köp. Let's mennä. Ei tää varmaan ei päästä, kun tää on lukossa. Jep. No, sieltä tuli pommiin niskaan. Okei, täältä varmaan tulee mummo. Aika vähän ärsyttyä tää taskulamppu. Eiks tommonen niinku verivana jonnekin ove on ihan hyvä merkki, että sinne kannattaa mennä. Hello? I am over here, Louis. No mitä äijä? Thought I was the last one. We're trapped down here. The red fucking officers ran. Onpa hiljallaan toi puhe. You want to escape. You need to blow it back open. There's dynamite in the arsenal. Ah, and a handle to trigger it somewhere in the excavation site. Get them, and you can make it out. Shit! That thing, it's coming for me! Nice. Here, take this. Finish me off, please. I want to die at the hands of a border soldier, not that monster. There's ammo in the pantry. Get it. Do the job, please. No musta tuntuu, että sä varmaan kuolet kohta, mutta ihan jees. Ammo in the pantry. You. Hold on R to check how much money, body. Mitä? How many bullets do you have got? Joo, tällä ne on ammunisia bunkerina. Osaks tää lataa pyssy? Erittäin vähän paukkuja. No. Siellä oli kaksi laatikkoa panoksia, me saatiin kaksi ammusta. No sepä kiva. Noni. Äijä lähti sinne. Mitä helvettiä. Ihme, että Amnesia Custom Stories ei oo päässyt käyttää käsiaseita. Jep. Mut se voi olla, että se on vähän ollut vaikea koodata tai jotain tehdä. Kun eihän Amnesia sille mitään aseita ollu. No, meidän pitää varmaan puttua lukko. No varmaan kuollaan nyt.
Siit lähti. No niin, heippa. It's very much dark in here. Mennäänpä tänne. Mennäänkö tonne? Juu, täällä on hyvä. Ovi auki. No en mä haluiskaan sitä auki. Vai no auki? No voi muu, kerot. Tää oli auki. Joku pidä auki sen. Pistääks kiissä ovi, ettei tuu pörköönsä. Kaappi on ainoa ase ja pimeys, mikä toi morsoa vastaan. Joo. Mitä bensaa tarvii? Noni. Mikä tää käsi juttu on? Onko se joku meidän hela tai jotain? The rat problem has not gotten any better. Kaikki pitää polttaa. No niin, niinku tommoset ruumit. Olisiko tää paukkuja? Nope. Onks paukut niinku tän pelin tinderboxit? Use this box for storing things, okei. Okay. Ai täs niinku oma storake. Niin niin. Tässä pystyy craftaa. What the fuck, man? Cool. Toivottavasti tähän saa paremman taskulla, mutta tähän perses, kun ollaan täältä. Batiste. Joo. Semmonen. Mikäs lappu oli? When processing deceased soldiers, please check their reverse side of their ID tags for any messages. Okay. No, oliks siinä mitään messages? No, en mä tiedä. Hävis se dogtag siinä, ihan jees. Tää on varmaan lukossa. Eikö tässä joku tämmönen ihme koodijuttu? Miten se toimii? 1900 42. Miten mä pääsen pois tästä? Halo? Tolleen. Ei toiminut. Noni. Mistä siis lukkaa? Mikäs tää on? Generaattori. No tänne varmaan tarvitaan se bensaa ja se oli. Jos voi katsoa tässä mukaan. Ja se oli pikkuinen hiljennys tuohon. Okei. Okay. Joo. Filling it with fuel and pulling the lever. Mä tiesin tän. Mä oon tietäjä. Mihin on pistänyt bensa? Tuolla on dogtaki. Hei, tässä on salee koodi. 1421. Yes. Mistä mä täytän tän? Keep on at all times, the fucker hates light. Very cool. Onks tää joku crafting table? P
pitäis muuttaa sen käteen toi bensa juttu. Joo. Niin niin. Sinne vaan. Mahtavaa. More. On tästä taas. Pistämme nyt kaikki, joo. Taas toi pistoli tosta tykki käteen. Sitten täytyy sanota kello. Noni. Now we have light. Joo, on siisti kello. Ehkä haluan sen pyssyn käteen. Täällä oliko sun paukkuja? No ei varmaan. Nyt koht tapahtuu jotain jännää. Miks täällä ei oo valoja? Kyllä mä oon paskin lamppu toi. Okei. Okay. We can save our process, okei. Okay. Tosta. No nyt on valo. Mahtavaa. Mikä se on 1421? Cool. Let's go. You can overcome most obstacles in multiple ways. Use your wits and your brains. No voi saatana. Experiment. If you think something might be possible to do, it probably is. No sehän on selvä. Mietit, että voiko tän räjäyttää, niin kyllähän se sit varmaan pystyy räjäyttämään. Ei täällä ole exit, lähdetään helvettiin täältä. Okei, toi tynnyri otetaan tuolta. Tässä on joku räjähtynyt TNT:tä. How to get the hell out of here? This is the only exit. Okei, arsenaalissa on dynamiittia. Detonator handles somewhere down in the Roman tunnels, deeper in hell. Okei, hyvät kuulostaa. Noni. You just find a new objective. Onks tää joku kartta? No en mä tiedä. Jaksit sen ostaa se ylös? Noin. Spaska, tervaa. Mulla on yks paukku. Haluuks mä testaa tohon? Ei mä kyllä varmaan. Kyllä mä haluun. Mistakes were made. No no, sit toi kaasu. Mitä se on toinen paukku? Mennä kaasun kuolema. Juu. Oh yeah. Okay, ei mennä sinne. Miks tässä toi pyssy helvettiin? Katsotaan muuten sit kättä. Juu. Se on tommonen hela juttu toi käsi. Mikä arsenaalis löytyy? Tähän on tähän näppärät, kyllä. Tähän saakka on näyttänyt siistiltä. Mission storage, communications prison. Oliks täällä jotain? Kylttejä. Infirmary. Tää näyttää just semmoset paikat, ei hyvä näytä. Oh, hepa.
älkää pommittakaa. Se on lukos. Tässä joku ihme valve. Aha. Sehän meni mutkalla. Mitä se kerrotti? Tuliko siinä joku juttu? Notes. En mä tiedä, jotain siinä tapahtuu. Oikä tonne varmaan pitäisi päästä. Mä oon tarvitsen tohon semmonen ihan kränkiä tohon tuoda. Se voipi olla juu. Ja mikä tää oli? Flare, okei. Okay. Mä tässä pistän tuon hotkiin, pistän kakkosen. Toi ykkösen. Cool. Aha. Secret. Nyt kuulostaa hyvältä. Hei, tuollahan meillä tommonen. Mitenköhän tässä pelissä menee sitten piiloon? Milläs mä nyt tän saan? Okei, sulla on varmaan joku koodi tossa. Onks toi vitonen toi toinen? 3532. Mikä tossa? Kyllä. Ei ole tarpeeksi tilaa. Miten pystyn droppaat? X:stä. Okei, okay, gas mask. Saatiin siitä. Viime lappunen. 9th of July. I do not know the time, but dusk has fallen and still, of course, no word. When I asked the sergeant, he shrugged, as if I was asking about when it might next rain. These fools around me, laughing, drinking, arguing. Do they know what I've done? Do they suspect it? I feel they must all be guilty of something. And yet, they laugh, drink, argue. God knows what I've done. I wonder if his judgment could be worse than my own. Okei, onks tää lisänä tommoseen jutskiin? Hei, come on nyt tän inventorion kanssa. Käytetään toi tosta. Oh yeah. Joo, en oo ihan varma tosta inventaariosysteemistä. Siinä on granaatteja. Miten toi menee? Mitä toi kello tekee? Can be synced with the generator at the time. Oh, what's the fuel remains? Okei.
Okei, okay, se varmaan... Noni. Meinas just sanoa, että se varmaan loppui ihan sitä. Mä oon taas tunnen kranu käteen, vittu. Olisiko nyt panoksille? No eipä oo. Voiks granaatin räjättää nää laatikot? Hetkinen, eikö sulla ollu äsken pää? No en mä tiedä. Mut anyways, toimintoa tarvitaan. Okei, onks nää ovet lukossa? Ei oo. Hello! Tuli tänne. Morjes. Eiks tää ollu meidän safe room? Joo. Okei, okei. This is the main map of the bunker. Will be updated with objectives and details as you progress. Okei, pys mä zoomaan, pystyn. Pys mä liikuttaa tätä juttua jotenkin. Joo, pystyn. Elikkä me ollaan toi palikka tossa. Me oltiin ton Mission Storagees äsken. Tuolta me tultiin. Arsenaaliin pitäis mennä. Ja toi ovi pitäis olla auki. Okei. Mitä toi pare pois? Joo, toi... Tää on kyllä aika kuppanen tää satana inventaari, jos tää on oikeesti näin pieni siinä alku... Niinku siinä tulevassa pelissä kanssa. Hei, mähän tiputin tähän. Eiku mä varmaan otin sen, kai? Ihan varmaan jätin tänne yhden fueli tohon maahan. Eiku mä tiputin... Joo, ei mitään, se on tuo hiton mesto. Ehkä arsenaali on tuo ihan päädys. Mä haluan hakea sen granaatin täältä ja vähän bensaa. Kohta tulee niin joku pörköistä. Missä se bensa oli? Tossa. Grenade. Nyt to. Sit jos pitää generaattori koko ajan käydä täyttämässä, niin sekin voi olla vähän ihkeä. No saatiin automaattisessa. No tosin tämähän on kyllä vähän niinku semmonen niinku lanterni, mutta sulla on lanternin koko ajan mukana ja sit pystyt pistää saman tien sen bensan siihen, niin täällä onko lappu. Generator fuel is extremely flammable. No aika jännä. Do not light any fires near the fuel. Do not fire any weapons near the fuel. For God's sakes, do not even smoke your cigarettes near it. Okei. Okay. Niin, pistikö nyt se kellon siitä synkkaskö se?
Meillä on niinku 10 jotain. 10 minuuttia? No ei kyllä varmaan 10 minuuttia aikaa. Gas grenade. Ja onkohan tätä pistoolia ihan turhaa niinku kantaa mukana koko ajan. Koska ei oo panoksia, niin vähän nyt näyttää siltä, että niitä panoksia ei kovin paljon löydy koko aikaa. Oliko sinne tänne ei päässy? Joo. Explosives. No sehän kuulostaa semmoset, mitä mä otan. Heitäs joku pipu. Nice. Ei auke vielä. Kulukohan muuten enemmän bensaa, jos pistää nyt valoja päälle tää? Miksi tää on pinnattu? Onks niissä jotain tärkeetä, kun ne pinnataan? No, mikä se on? Ah, käsi lähti. Selvä. Se oli empty patrollu. Se on granaatti. Me ehkä ei mennä sinne. Okei, ja lisää. Paketti tossa. Roman Tunnel Update. No ei ois. Ui juma. Tänne päästä kaappiin piiloon. Lisää papereja. Okei, okay, täältä tulee joku hullu. Tos sen verta pimeet, että vaan ihan varmaan jotain. Kyllä on tämmönen niinku mestan näköinen mesta kyllä. Täynnä kaikki inventaariot tässä. Can be thrown. Noni. Thank you.
Mä nyt halusin ton bensan mukaan, mutta enpä nyt varmaan ota. Kui saada. Tän valon kanssa piti olla kuulemma varovainen, kun tää pitää hirveet mökää. Mitä on tää huone? Eiks mä ollut täällä? Ah, no loppu bensa. Bensahan se loppu taas tämän generaattorista vissiin. Vai loppuko? 5 minuuttia vielä. Miks tää käyntiin? Se ei kuulostunut hyvältä. Miks me ottais vittu bensaset? Se täällä. Noniin. Eikö mulla oo yks bensas? Heitän ton meneen. Hetkinen, mä haluan ehkä tiputtaa sen. God damn it. Musta tuntuu, että se olisi sitä lähellä. Ehkä mä haluaisin nähdä se. Ei vittu, mennä vaan tänne. Tost noin. Ovikki. Pysäätään tuohon supervalot päälle. Joo, sit vaan bensaa taas. Ehkä kovin paljon tuon bensaa näistä. No sinne meni. Katsotaan toi. Okei. Okay. 25. Ei nyt kovin niinku... hyvä tommonen... homma oo. Ja nyt on bensa ihan sikanopee. Se on tie quarters. No miten mä saan sen hiton... okei, mun pitää tonne huoneeseen päästä jotenkin. Tonne, mikä on merkattu toi Delise. Delisle, no minkä vittu onkaan. Sinne pitäisi päästä. Sieltä varmaan saadaan koodi sinne Mission Storagen yhteen juttuun. Pääsin tänne. Eikö tultiks me täältä? Joo, täältä me tultiin aivan.
tänne pitäisi päästä. Koska tossa on toi doktaki. Noniin. Ei tonne varmaan mene, kun se on kaasukranaatti tossa. No hello, hello. Oh yeah, muuten se on varmaan täällä kerroksella se hörkki. Tää on verivana. Ihan cool. Eiku tää on tää mesta. Miten me nyt täällä ollaan yhtäkkiä? Eikä siinä mitään. Hetkinen, missä tuli täältä? Pystyykö se näyttää jotenkin disarmaan? En mä tiedä. Pystyykö sitä hyppää? Juu. Viinikellari. Mitä helvettiä? Mitäs siinä lukee? Missä on meidän viinit? Noni, seesama aukena. Eipä se aukena. Mitä tää on semmos, mitä mä haluun? Tuolla ehkä jotain? Onks tää takana jotain? Jöp. Okei, millä ihmeellä mä saisin tehtyä asioita? Ei, oliks sulla joku doktaki jossain? Onhan sulla. Kourky. Sun, mut sulle ei mitään siistiä koodeisia. Kiitti tosta. Tolle ihan vaan aukea. Täältä pääsemme hyppään tuon granatin yli taas. Aika huonosti. Bensameita. Tässä oli kaasu vähän levittää. Okei, no vieläs toi bensa tonne noin. Missäs kaikkea me nyt ollaan käyty? Käytin sen yläkerrassa.
Se on jotenkin yläkerran tähän näin, vissiin. Paitsi se, ei joo, se on toivo Officers Mess Hall, missäkin on. Joo, joo. Sitten toi Pantry on se, mistä löytyy pyssy. Tai niin ase panoksiin siihen pyssyyn. Viinikellarissa oli se tota... Yks luukku. Tonne me ei päästä. No Mission Storage on tyyli ainut, mihin päästään. Eikö prisoniks mä en vissiin käyny vielä? Oliks siinä joku ovi siinä prisoni edes? Kattoo. Olihan siinä. Tossa on toi yks bensa. Olikos bensaa? Pitäis mun testa granaatin räjättää noita auki? Eiku se on just se saatanan deli se mikä oli se, että yks... Joo... Millä mä pääsen sinne? Granaatilla. Miten ois? No eikö staminaa riittää tää jäbä? Se on kyllä. Okei, otas semmonen granaatti tossa mukaan. Ja kokeillaan räjäyttää se... paskaksi tota... Jutska. Se kyllä varmaan se mörkö ei oikein tykkää, kun mä räytellään tätä. Miten nämä granaatit toimii? Tolle. Let's go. Tähän vaan. Very nice. 0354. Ja onks sun panoksia tän? Nice. Saatiin lisää kapasiteettia meidän hienoon reppuun. Okei, sitä pystyy päivittämään. Eikö se varmaan mennä tänne ihan alas saakka toi kapasiteetti? Alright, alright. Okei, mä juoksen. Mä juoksen vieläkin. Hehehe. Mitä vittu? Oh, nyt saatana. Okei. Synkkaisin mä voin kellon muuten tuon kanssa. Tarviiks aina synkkaa? Vai meneekö automaattisesti? Se on puolis. Joo, on se automaattisesti mennyt. Ihan jees. Pitää varmaan avata toi lähempikin ovi tosta noin. Vai noin. Noin. 0354, oliko? Kokeillaan. Viis. Olihan se. Ja nyt tuli tämmönen spooky musiikki.
Osaatko mennä siihen? Ei. Aina pitää pistää tuon oikean pohjaan, että pystyy tehdä näitä asioita jotain. Ah, nyt tässä loppuu demo. Joo. June 6. Joo, semmonen oli se Amnesia The Bunkerin demo. Ihan siisti kyllä oli. Mitäs noin sanois? Ihan siisti. Mennä sen chattiin.